Tultiin Lievijärvelle. Täällä näkyy, yläkulmassa näkyy Kiimajärvi. Sieltä me asutaan. Kiikosten kautta kierretti Lievijärvelle. Täältä. Tää on Kauvatsan puolta. Ojavar, siihen jokivartti. Siinä ollaan nyt. Ja tässä on maanantautti retkellä Aurajärvellä. Se on 3 kilometrin päässä, mutta ihan tässä välillä ei ole mitään, mutta kuin mettä. Ja eikä Kiimajärveltäkään pitkä matka. Ei, linnuntiet on tännekään kuin 10 kilometriä. Vehkakorpi on tuolla. Täällä rupeaa rehevöitymään. Tää on hiukan rehevempi järvi kuin Aurajärvi. Siinä on sitä töppävillaa ja suokukkaa on siinä. Täällä on nyt näitä soita enempi paljon ja raatetta. Lievijärven retki alullaan. Täällä on jää kiveä aika paljon, mutta ei tuo. On tänne matala ruovikkoinen järvi. Kiviä on täälläkin. Joka puolella. Ei lukikin tuolla ohjeessa, ei saa moottoriveneellä tullakaan. Kato, siinä on näitä vesikirppuja kauheasti. Rannalla oli hyttyssi jo. Ne on keviä kuin verenpäkkara. Nyt tuulee koillisesti ja se päiväaikaan se kiertää lähes koko kierroksen ennusten mukaan. Täällä on muutama mökki kanssa ja ne on tuo metäs kaukan. Tuommoisia saunoja ei edes uimapaikassa käydä. Vene on siellä. Hyvä kuvaus ilman pilvistä. Puolipilvi tuommoinen. Siellä on yksi kulma, me mennään sinne katsomaan. Siellä on lokin poikane. Siinä on lokin pesä ja poikane. Jätti se sinne. Se seilaa kiven kanssa sinne. Siellä on joku venelaskupaikka. Ei tiedettykään, sinne tulee tie ja mestaräkki siinä. Nyt tullaan tän yhteen kulma. Tää on moniosainen. Suopursu kukkii hienosti. Siinä on paljon. Tupas töppävillä. Paljon. Ne ollaan ihan kulmassa. Yhdessä kulmassa. Täällä on niitä vaikka kuinka paljon. Tää järvi on 60 metriä merenpinnan yläpuolella. 40 alempakko Aurajärvi tuossa 3 kilsan päässä maanantautti. Siinä on mänty kasvaa kans vähän ankeessa paikassa. Sitepölyt lentää ja sit vesi laskee vielä hiukan. Jää noit raitoja. Lapis jolla aika hienosti jäi. Tästä ja siellä on joutsenkin. Tässä näkyy tämä pää koko järvi nyt. Siellä on joutsenne vissi ilman poikassa. Hieno 3 tuommoista nieme, niin kuin munakivei, pyöreiksi, jääkausi on pistetty. Niitä on 3 rinnakka ja yhdessä välissä on kivei. Siinä on nuotiopaikka. Kyllä täällä joku retkeily joskus. Tää on huippuhieno paikka retkeillä. Sen tähden mekin. Me ollaan talvella monta kertaa käyttää ensimmäistä kertaa soutamalla. Tuolla on se saari, kun mennään kahville. Siinä on monta saarta ja semmoinen mänty. Talvellakin oltiin. Nyt tullaan tähän monta pientä saarta. Ja siinä on se mänty ja siinä me juottiin talvella teetä. Nyt mennään vissiin samaan paikkaan. Tässä on tuokin on saari, sieltä pääsee takkaan. Tämä on sitten tämä järvi tässä, tuolta me lähdettiin.
näkyy auto vieläkin. Nämä on tämmöisiä pieni. Onko tämä 2 kilometriä pitkiä, noin kilometri leviä. Mutta sitten on näitä, tässä on niin kuin H. Tämä on enempi H-kirjain kuin Aurajärvi. Et nyt me ollaan siinä H-väliviivassa. Käkikukku. Me liuuta hitaasti, arvokkaasti. Siellä se kalalokki on. Kyllä se niin kuin pesässä on se varmaan, kun se on. Ei. Tässä on niin kuin se, tuolla on sitten seuraava isompi osa. Ei siinä pesä ole, mutta tässä on se pieni saari. Tässä on sama paikka, kun otti talvella hiihtoretkellä. Teetauko. Meillä on nyt veneretki jolla veneessä. Tämä on Huomallinen järvi ja me ollaan siinä väliviivalla. Tuolla on niin kuin toinen järvi sitten. Suopursut tullut kukkivat siinä. Tuuli kaatanut. Kyllä on hiljasta eikä tuule. Lähikuva. Tää? Lähikuva vai? Niin. Teetauko. Joo, me ollaan siinä. Sinisessä pallukassa teellä. Ja mennään tuon toissijoissa. Sitten siellä on tuommoinen pitkä lajava haara vielä. Tähän ei tuule. Ja siellä on hautova. Tää voi olla poikasekin. Täällä on näitä kiviä aika paljon. Hiukan tuulipaina tässä. Siellä on mökki. Siinä on taas saari tosakin. Siellä on joutsen kaksikin. Mutta ei ole poikassa. Kaukana. Nyt tullaan tänne yhteen kulmaan. Koetaan seissoja. Tuolla on semmoinen valtava iso kivi. Talvel kuvasi sitä. Se on kuin sokeritoppa, mutta se on nyt puun takaan. Tää on nyt tämmöstä, kumpulainen sanoisi, viherkäistä mössö, kun se maalat maisemin. Kesällä ei ole mitään. Ruskas sitten on Lapis koko maalla. Tää on ruovikko aika paljon. Ihan niin kuin Lapi. Vuotso on tullut. Siinä on tämmöisiä Lapin kuusi. Mutta ollaan Lievijärvellä, souturetkellä. Täällä ei saa moottorivenellä ajakaan. Täkei tänne, mitä olisi ajattava tämä Pienjärvi. Siellä ne joutsenet souta. Tämmöisiä saareja on paljon. Kuinka paljon mahtaa koko järvessä olla? Linnun pesäpuu, kolo. Nyt on erikoinen paikka. Siinä on valtavasti töppö tai tupasvilla. Ihan niin kuin lunta olisi. Siinä on varmaan hehtaari. Täällä on tyyntä, se tuulee täältä päin. Siinä on saari. Täällä on Inarissa on 3000 saarta ja täällä on 30. Sieltä tulee jonkunnäköinen oja. Joo, siellä on sitä tupasvillaa, se melko varmaan on. Siinä on tätä raatetta. Se on nyt jo auennut kokonaan, kun tuolla maanantai ei ollut vielä täysi. Tässä on tämmöinen hieno paikka. Iso alue tätä töppövilla, tupasvilla, suo.
kurki siellä. Aika outo, kun ei ole kaksi perhet, kummallakaan ei ole jo poikasi. Onko täällä jotain minkkeitä, mitä on? Nähtiin tätä paikallinen ja kuultiin paljon hyvää asiaa järvestä. Ja kuvaan nyt vähän kauempaa tässä tätä mökkiä. Siinä on Pinkviikke, niin sillä on poikainen. Talvellakin kuvattiin. Se on juuri mökin piha. Sursa se vaan. Jarpo läks pois. Tultiin tän peräosaa. Teikö tuolla vielä yksi järvi osa tuolla kauempana. Nyt tultiin majavan pesälle. Tässä on tämmönen niinku majavan pato, mutta siinä on polku merkattu. Tässä on tämä se majavan pesä. Siinä on pient puut tuottu aika paljon talversiin ja syöty. Ja siinä on tätä raatetta. Niin mennään mennä päin. Siitä pöly on jonkun verran tullut. Tässä on aika hyvin. Tässä on sitten jyrkkä mäki. Ja tässä on sitten tämmöinen kappee pitkä. Me ollaan Jyrenlahti. Siinä on joku 15-20 metriä korkki tuommoinen harju, kivi. Täkoksi kallio. Jyrkkä kuitenkin. Jos paikka tuolla ylhäällä mökki. Kuippali on 20 metriä ylempänä ja rannassa tavattiin tämmöinen kollega, maanrakentaja, kaivurimies, kun minäkin olin 50 vuotta. Juteltiin tässä paljon kaiken näköistä järviä ja muut ja lippu on korkea. Täällä on nyt se Aurajärven laskuojatonttu tulee ja siellä on iso koski siellä keväisin, mutta ei nyt ole. Siellä on se mökki rinteessä. Ei paljon näy. Tää on se Jyrenlahti. Tämmönen. Onko tää joku 400 metri pitkä? Kukkanen. Ne on nyt auennut viikon aikana. Nyt me tullaan taas tänne majavan pesälle. Oltiin taas tähän parolle. Ja sen alkuperä en tiedä. Tässä on pääs ollut majavanpesä varmaan ihan kaiken. Se on karttaa merkitty polulla. Ja tuossa on niin kuin silta ollut varma polkusilta, että onko sitten tiekin hevostie mennä. Mutta onko se alun perin majava tehnyt sen paron, niin sitä se on jo arvotus. On mahdollista, että se olisi se joskus tehnyt. Täällä ei ole. Tämä on siitä huono majavan kannalta, kun täällä ei ole haappa missään näkyy. Leppä ja koivu. Ei pajuakaan paljon. Kyllä se koivu sitten syö, kun ei parempaa olla. Se kuori, se pintaosa pojas. Tuossa on paljon. Sitten talvella kiihdettiin. Nämä on jää alla. Kyllä se siinä asuu sitten. Näitä, se on kuljettanut tänne ja saanut talvella siinä välipalaa sieltä jää alla. Sitten se pesä on tuolla tietysti kuivalla maalla. Kauhi kasa. Tämä on 5 metriä pitkä ja 2 korkkia. Se on vanha. Tässä on meidän ruokapaikka. Siellä on ampiainen. Ei se mitään haittaa, mutta hyvä tuoksu, suopursukukki ja nyt on arvotus, että voidaanko me tässä olla, kun täällä on muitakin kuin me. Siihen tuli yksi ampiainen. Ei se, mutta tuo hytty se, niitä on vähän tullut.
jos nyt ne rupeaa kiusaamaan, niin me mennään saareen. Tämä on vähän tuulisempaa paikkaa.